Muistitko ne löytöretkeilijät, joista opit historian tunnilla? He, jotka seilasivat meriä yrittäen löytää uusia kaukaisia maita. Historian opettajasi jätti kuitenkin kertomatta, että aina kun he saapuivat jonnekin, he tylsistyivät, koska heillä ei ollut mitään tekemistä. Ei ollut torneja tai patsaita, joita olisi voinut ihailla, eikä matkamuistomyymälöitä, joista olisi voinut ostaa tuliaisia. Miksi? Koska matkailua ei ollut vielä silloin olemassa. Merimiehet valittivat tylsyyttään, joten kapteeni käski heidän olla hiljaa ja istua rannalla. Mutta selvisikin, että heillä kaikilla oli hurjan hauskaa ja he olivat erityisen tyytyväisiä tajutessaan, että heidän ihonvärinsä oli hieman tummentunut. Kun he menivät takaisin kotiin, oli tämä kokemus muuttanut fiksujen merimiesten uravalinnan. He lopettivat löytöretkeilyn ja keksivät termin tanning, ruskettuminen, kunnianosoituksena ensimmäiselle perämiehelle François Mohamed Chang Pedro William Günther Pekka Tänille, joka oli tippunut yli laidan. Merimiehet alkoivat siis myydä matkoja aurinkorannalle. Monet ihmiset ostivat matkan, kun he tajusivat, että rusketus sai heidän ystävänsä kateellisiksi. Niin merimiehistä tuli yrittäjiä ja hyvin, hyvin rikkaita. Matkailu on muuttunut valtavasti niistä ajoista. Lapin ammattikorkeakoulun arvostetussa restonomikoulutuksessa tiedetään, miten tuotetaan maailmaa muuttavia matkailualan ammattilaisia. Innovatiivisessa opiskeluympäristössä pidetään toki myös perinteisiä luentoja, mutta suureksi osaksi keskitytään ongelmaperustaiseen oppimiseen. Tämä tarkoittaa sitä, että työskentelet oikeissa tapaustutkimuksissa oikeiden yritysten kanssa. Tällä tavoin opit toimimaan ryhmässä sekä asettamaan tavoitteita samalla kartuttaen tietämystäsi ja osaamistasi. Sitten kun restonomiksi valmistuminen alkaa lähestyä, tämä täydellinen sekoitus käytäntöä ja teoriaa tekee sinusta ensiluokkaisen ehdokkaan työskentelemään sellaisissa paikoissa kuten hotelleissa, ravintoloissa, matkatoimistoissa, konferenssikeskuksissa ja matkailukohteissa. Voit saada töitä matkojen suunnittelussa, myynnissä, markkinoinnissa, asiakaspalvelussa, projektin johdossa tai lipun repijänä. Kaiken lisäksi saat opinnoistasi tarvittavat business-taidot, joita tarvitset, jos haluat mennä ja tehdä omaa juttuasi, olla yrittäjä, pyörittää omaa yritystäsi ja päättää itse asioista. Opiskelujesi päätteeksi saat restonomin tutkintotodistuksen, jonka voit näyttää äidille ja jonka suorittamiseen menee sinulta 3,5 vuotta. Opiskelet restonomiksi ainutlaatuisessa ympäristössä täällä napapiirillä, joka sijaitsee kätevästi Kanadan, Brasilian, Botswanan, Utsjoen, Australian ja Kanadan välissä. Aurinko ei laske kesäisin tai nouse talvisin, mutta täällä on revontulet ja paljon lunta, joten ihmiset ovat silti iloisia. Täällä on enemmän pubeja, klubeja ja baareja asukasta kohden kuin missään muussa Suomen kaupungissa. Rovaniemi on melko nasta paikka elää ja opiskella. Kursseilla työskentelet sekä suomalaisten että ulkomaalaisten opiskelijoiden kanssa. Monimuotoinen ilmapiiri haastaa sinut ajattelemaan ja tekemään asioita uusin tavoin sekä tarjoaa sinulle valmiuksia toimia nykypäivän monikulttuurisissa työympäristöissä. Sinulla on mahdollisuus suorittaa yhteensä 2 lukukautta opiskelijavaihdossa missä tahansa lukuisista yhteistyökorkeakouluistamme tällä planeetalla. Kotikampuksellammekin voit ystävystyä Suomeen tulevien vaihto-oppilaiden kanssa, joten valmistuttuasi olet huolella verkostoitunut ympäri maailmaa. Se saattaa avata sinulle lukuisia mahdollisuuksia tulevaisuudessa. Lapin AMKin restonomikoulutus toimii ainutlaatuisen matkailun koulutus- ja tutkimusinstituutin sateenvarjon alla, ja sen kautta voit sisällyttää tutkintoosi matkailuun liittyviä kursseja myös Lapin matkailuopistosta tai Lapin yliopiston matkailututkimuksen oppiaineesta. Joten opiskele matkailua. Ilmiselvästi se on hauskempaa kuin kirjanpito.